sitten etikkaa tai tyrnimehua. Mä käytän tosi usein nykyään tyrnimehua. Täällä on kiva käyttää vaihteeksi valkoviini etikkaa. Oliiviöljyä. Tai sitten voi mitä tahansa muutakin öljyä käyttää. Että käsittelemme ton nokkonen kyllä sen mielessä. Vähän suolaa. Tämähän on mitä mainiota sesonkiherkkua semmosenaan. Ja just se, että tässä on niin paljon erilaisia makuja, niin kuin Orvokista tulee semmoista selkeästi parfyymisuutta. Hetuleivästä tulee hapokkuutta ja vähän suolaisuutta. Litulaukasta tulee makeata sipulin makuu. Vuohenputkesta tulee porkkanan maku ja tavallaan appelsiinikuoren maku. Maahumalasta tulee timjamin ja mintun maku. Saksankirvelistä tulee aniksen maku. Voikukasta tulee karvautta, sitten tulee makeutta kukista. Ja ne kaikki nivotaan yhteen eheeksi kokonaisuudet täällä kastikkeella. Ja sitten kun ne on nivottu yhteen suolalla pippurilla, niin väkisinkin suussa tapahtuu makujen ilotulitus.